Tässä koekytkentä Siemens logolla, suunnanvaihto muistilla, kolmivaihemoottori, kolmi on kytkettynä ja tuossa näkyy vähän kytkentää ja siinä on sitten komponentit ja logo itsessään ja vanha ja väsynyt sähkömoottori. No niin, lähdetään kokeilemaan, eli tuosta ajetaan eteenpäin. Logo kertoo myöskin, että kone pyörii eteenpäin. Sitten painetaan stopille. Siellä on stop-viive, joka estää sitä toisen suunnan pyörimisen ja lähdetään vastasuuntaan. Taas näkyy näytöllä, mitä tapahtuu. Ja nyt sitten, jos käyttäjä painaakin suoraan toiseen suuntaan, menee moottori ensin stopille. Tulee pieni suunnanvaihtoviive, jonka jälkeen jatketaan sitten automaattisesti taas toiseen suuntaan. Ja sama sitten toisinpäin. Stop-viive, suunnanvaihto. Ja taas mentiin. Sama näkyy sitten täällä näytöllä. Näin. Sitten voidaan ajaa myöskin täältä logosta suoraan painikkeista tarvittaessa. Ja toiseen suuntaan myös. Kytkentä on aika hässäkkä, siinä on käytetty taas kaikkea mitä pakin pohjalta on löytynyt. Että ei mikään siisti, mutta toimii. Näin. Näyttäisi toimiva.